hyvät kuulijat, sarjamme, jota voi kutsua nyt jo sarjaksi tässä vaiheessa, erikoiset ja uudet ilmiöt maassamme ja yleensä maailmassa jatkuu. Ja minä olen täällä odottelemassa tämmöisen urheilukentän laidalla miestä, joka sieltä läheneekin jo, ja hän tulee, hän on aivan heittää poikkinaiselta ja kaiken puolin huonossa kunnossa olevalta. Saanko esitellä, hyvät kuulijat, puheenjohtaja Jukka Päästäinen, jota oikein julmaksi sanotaan. Hän on nimittäin uusien olympialaisten, jotka on ilmaantunut maisemiin, niin juoppojen olympialaisten A-valmentaja, vaan AA-valmentaja, ryhmän puheenjohtaja. Terve, onko sulla kelloa yhtään? Paljonko toi meni? No, kun minä en tiedä, mihin aikaa te aloititte ja minkä. Mä läksin aamupäivällä kuntolenkille, ja nyt se piti mennä vähän parempaan aikaan. Mä oon unohtanut kellon himaessa. No, se alkaa tuossa. No kyllä se kuitenkin niin kuin valosalla takaisin tultiin, että se matka oli sentään 112 metriä. Mä oliko olen pystyssä hienosti. Mitä, pystyksessä? Pystyssä hienosti perillä. Hyvä. Kuulkaas, herra Julma Päästäinen, kysyisin teiltä, että mitä kaikkea lajeja tähän kuuluu, tähän juoppojen olympialaisiin, että mitä itse harrastatte ja entäs muut? No, että voinko mä käydä istumaan? No istu ihmeessä, että tuossa on tommonen pallo. Heitä. Ei tullut kato vielä hiki. No niin. Eikä se haihtuu saman tien, kun on pakkasta vissiä yläroppa paljana, niin se haihtuu sitä mukaan. Mitä niin, sä kysyt? Mä kysyn niitä lajeja tässä juoppojen olympialaisissa. Mitä niihin kuuluu ja minkälaisia on sitten? No siellä on, me ollaan karsittu pois sieltä sellaisia vaarallisempia lajeja, niin kuin triathlon, koska meillä oli viime kevään oli esikisat, niin oli uintimatkan jälkeen, niin ne, jotka pääsi veteen asti, niin ei ne kyllä eteenpäin päässyt, nää hukku. Aha, että kaikki. Niin kuin uinti myös on jäänyt pois, ja selkäuinti vai kaikki uinti? Sehän on vapaa uinti, että saa ihan vapaasti uida, jos huvittaa, mutta siinäkin kun vaihdetaan niitä uimapukuja, niin ne kestää niin saatanaan kauan se vaihtokin, että no naura perkele, tuu kattoo kun vaihdetaan vaatteita, niin se köyri kun vaihtaa vaatteita, niin se on niin rentoa touhu, että se eihän siitä tule mitään. Vielä näihin uimiseen liittyen, niin kun on esimerkiksi tämmöinen aitajuoksu, niin jossa on vesihauta, niin onko sinne hukkunut jengiä? Niin, siis estejuoksu. Niin. Ei ne pääse sen esteen yli, on se nähty. Eli sekin on pois laskut. Sitten on tällaisia, mitä siihen kuuluu? Me on suunniteltu ottaa sinne, että siellä on kesä ja talvilla, ja kesällä on jousiammunta. Jaha. Vaatii tarkkuutta ja sitten... Miten on harjoitukset mennyt, että onko löytynyt yhtään nuolta? Me käytetään ammattilaiset, ei harjoittele, ne vaan skaboo. Entäs muita lajeja? No sit on seiväshyppy. Sitten on ponnahduslautahypyt. Niin kuin hevonen. Se ei ole kesäurheilulla, se on hevosella hyppyminen. No ihmisten kisat kokonaan. Minä tarkoitin tämmöistä pukkihyppyä, niin no eläinhän se on pukkikin. Joo. No 100 metrin selkäunti pitää kans jättää väliin, koska 100 metriä on siis se... syntakeettomassa tilasuivoille ihmisille ihan hengenvaarallisen pitkän matkaisikin nähty, kun vesi menee nokkaan, niin se painuu pohjaa koko jätkä. Niin, no entäs noista vaarallista lajeista, niin onko teillä mäkihyppy ollut listalla? On se ollut listalla, mutta
eihän ne pääse sinne torniin asti, kun se saa sitä saatanaan könyämistä niiden suksien kanssa. Se mutta, piti jättää pois, mutta meillä on tilalla, tiedät, sitä freestylin kumparilasku. Sä kun lyö polven setsuurille, kato kun sieltä tullaan. Tää kellokumpua meillä on nyt niinku ihan huippu, se on tullut meikäläisiin. Jaha. Selvää päivää on nähnyt, että voitettua tämän näin. Jaha, ei no mä ajattelin vaan tuosta mäkihypystä vielä, että sillähän on perinteet, että se ennenkin on kännissä hypätty, mikäli muistan aikoinaan. Väitetään näin. Joo, mutta ei kun siihen. Ei kato, kun tää ei saa olla selvempää. Siis, siitähän mä oon katkera, tiedätkö, kyllähän mullakin on siis, mulla on merimiä. Kyllä on, mutta no vittu, kun meillä on nämä viime kesät, niin mä tempasin maailmanennätyksen kiekossa 15 metriä 32 senttiä. Niin. Diskattiin sen takia, että tämä on uunilajuksen syytä. Siis doping on. No joo. Ne sanoi, että sä oot liian selvä. Eli selvinpäin heittänyt. Tempasin pullon vielä, niin en mä saanut kyllä enää mennä sitä yli 10 metriä. En millään. En siis millään yli 10 metriä. Kyllä no, mutta eikö se nyt sillä ollut todistettu, mutta silti diskattiin, kun ne joskus on vissiin väärässä näin. Kyllä tuota pitää semmoinen objektiivinen tuomari- ja mittausjärjestelmä kehittää. Kysyisin vielä, että kuuluuko esimerkiksi sulkapallo tähän? Kuuluu ilman muuta, että jos vaan on niin se on aika veikeä laji se. Että se on yllättävän vaikea hirmu hönössä yleensä johonkin suuntaan. Lyyvässä se verkon suuntaan. No sitä minkin, mutta yleensä varmaan osuakin. Mutta tuossa kunnossa, kun te nytkin olette. Mitä? Että tuossa kunnossa, missä te nytkin olette, niin ei paljon palloa lyhyen. Älä kuule, mä oon AA-valmentaja. Niin. Kymmenottelu on erittäin paha. Ja maratoni mä jotakin skattu. Siellä on niitä juottoja. Se näyttää jo niin houkuttelevaa. Niin, mitä teillä on siellä? Juottopaikkoja. No mitähän? Sä nyt luulisit, mitä siellä vei. Kossuvis. Joo. Siinä on aikaa ryökailla, kato sinne turista. Mut sit on... Montakos päivää teillä kestää maratoni, kun sinne lähdetään oikein porukalla? No meillähän on siinä, ei ole kilometri, että tämä matka silleen, meillä on 42 tuntia täytyisi pysytellä juovuksissa. Yhtä mittaan. No se on varmaan tosi vaikeaa. 4 minuuttia. Tai helppoa. Mutta yksi paha on näistä talvilajeista. Niin. Tämä taitoluistelu. Sitten on pari luistelu. Sinun ukko ja aika menee hirmussa villassa. Onko tämmöistä tanssiluistelua, että on niinku oikein siellä sitten soi joku musiikki ja sitten pitää juovuksissa tanssia humpaa tai jotain? Se on just sitä. Jos vaan saa hokkarit kiinni jalkoihin, niin ja vittu taas mennään jalujaa. Se on hirmuisen hienoa. Mä uskon, mutta tosta tuli mieleen tommonen kansainvälisyys, että onko noita muiden maiden juoppoja ilmaantunut täällä. On. Eri maan osat ovat hyvin näyttävästi edustettuina, ettei se muuten mikään olympialainen olekaan. Niin, sitä mä just meinaan, että mitkäs maat on ollut eniten päissä. Kyllä, tämä mennessä ei ole ilmoittautunut kuin Suomi, Irlanti ja Grönlanti. Ja luultavasti nykyinen Venäjä. En ole päässyt sen rajan tälle puolelle vielä, niin ne on saamunut jo ennen rajaa jokainen. Joka jätkää poikkeukseta. Niin, ja viimeistään sitten jäänyt ladalla kännissäkin tuossa tullessa. Mutta ne on helvetin hyviä ajaa ralliin ne pojat kännissä. Ai jaa, onko tämä semmoinenkin tässä? Ei. Se siis ei. Se on välinen laji eikä mikä. Tämä vaatii rautasen kunnon ja fysiikkaa. No sitähän mä nyt just tarkoitin. Tulla kohta, mä en nyt jaksa enää, mä jumalauta jää. Mä huomaan, että tule kattoo, kun mä petäsen painon nostamaan jo sippasta uuden ennätyksen
jalkakyysis, tempaus siis. Tempauksen, no, mutta ilman muuta. Me... Kohta katsomaan, mä lähden tuot noin vetämään. Sali tossa, sun sali, oma sali tää, mikä on tässä vielä. Joo. No, mutta hyvät kuulijat, lopetetaan tämä tähän ja otetaan myöhemmin uudiseksi tämä, eli sitten tämä painonnosto. Ja kuulemiin.